No niin, ja tervepä tuloa taas tänne Jogboxin hillittömän makeeseen maailmaan. Alright. Joo, tänään lähdetään pelaamaan vähän eteenpäin. Tsekataan, mitä saadaan aikaa. Joo, viime kerralla oli hirveä painajainen. Päästiin sitä pois, ja tässä on meidän koira ihan kikkelis, kokkelis vaan jollekin. Mitä? En mä tiedä itekään, joo. Joo, tuli tossa vaan mieleen, että vois vähän pistää Jogboxia pitkästä aikaa eteenpäin. Pelailin tossa vähän SimCityä. Pikkasen koukuttava peli, ei hitsin pitsi. Joo, mutta hei, nyt vedetään tosiaan Jogboxia pikkasen eteenpäin. Ja silleen päin. Yes, sir. Mitäs me tehtiin viime kerran? Mä edes muista. Jotain siistiä ja mageeta. Täällä oli muuten meidän talon päällä. Mitä sä haluat? Little Dala, okei. Niin meidän talon päällä oli hirveä, kun sanotaan kilppareet tossa sanoin, kun viime kerralla lopetettiin. Ai niin, se loppui siihen, kun mä annoin sen kakun tuolle muksulle ja se kaatui sit siihen, niin... Eikä se haittaa. Joo. Nyt se guesti on tehty vissiin. Kakku mulla ei ainakaan oo enää ja... Mitäkään, oliko mulla limaa täällä missään? Do have... Niinku... Joo, ei kyllä ole limaa missä. Tommosia limasia pistoneja kyllä on, mut hei. Mä oon mietin, että ostin noista hooksoteista semmosen limasen shotin. Missähän toi mun kirja nyt on? Tossa. Tsekataas, miten se tehtiin. Hook. Sticky. Joo. Limaa tarvitaan. Ihan jees. Pistäs... Oh. Vähän turhaa hakkaamaan pois. Bonesi voisi heittää tonne noja. Totta noin. Pistäs tota... Oh. Mitä heittää? Joo joo. Pistäs nää huuksotit tonne. Missä mun massi tuli? Eiks mukaan enempää massi? What? No ei vissi, ei että... Eipä tuo kai haittaa pian. Käydä vaan kattoo, haluuks noin nyt jotain. Onko teillä tilaa? Ei oo tilaa. Puuta niillä on. Mitäs se toi on? Pale. Okei. Okay. Olisi hyvä, jos tietäis, mitä se haluaa. Ah, tossa onkin. No eipä muu semmosia oo. Että... Kukas täällä? Restaa. Nothing exciting ever happens here. Ketäs me preissataan? Vaikka noita ja noita. Oh, joo. Ei haittaa. Vähän kaikkea. Ihan kiva. Yes! Oh crap, kohta tulee pimeät. Tässä on tää hieno ovi. Käydä se nukkuu. Ennen kuin tulee mörköjä, kimppuja syö meidät. No, mitä siellä siinä kattelet? Joo joo. Vähän vois kuumottaa, kun tommonen tulis naama eteen. Chopping wood. Älä me etsin tallat choppaa. Joo, mitä me tehtäis tänään? Jätetään me piski tonne noin. Pitäisikö duikkaa me jengi turpa? En mä viitti. Jengi vaan restaa. Ei, kun kartta tuli dabilaattorista. Käydään tuolla. Katsotaan, miten ne haluu. Käydään vähän tsiikaa. Ja ihmettelee. Jos sieltä saisi vaikka makkaraa. Sekin on nykyään, että makkaraa, kun se on tulee kuolema. Vähän ehkä, että... Jumakaata.
Mitä seuraavaksi? Onks tää ketään? Ei. Eikö me ollaan käyty tää jo? Me saatiin kuin hullu quest sillä. Siin muuta ei kysy mitään. Kra. Ne niinku myy tommosia puukkiselfejä. Mitä sä tarvit? Tarvitte niinku puuta. Ja lasi. No voi ne hitsi. Mulla lasi ei oo, mutta hei puuta mä voin tuoda kautta. Puuta voin tuoda. Siellä on lehmä. Lehmä kun on lammas. Yeah. Paljonko ne tarvii sitä? No otetaan joku stäkki ja viedään sitä. No, vielä pari puuta. Tosta, tollain. Tollain. Siinä on rotta, noni. Nyt on stäkki. Hitto kun noi lasit saisi tos pois, niin... Vois sekoilla niitäkään. I'm a little tired. Mitä se haluaa? No meepä nukkumaan sit. Mä häväsyttään, minä vittu me nukkuin. Oh, kiitti. Siinä tulee lettuiko, tuikkaan turpaan. Joo, pitää varmaan kertoa linnakkeessa. Ihmettäis elämää taas. Tuikka tunkki. Tunkki, joo joo. Tunkki, tunkki. Mitä hitto? Ostakaa mun puut. Niinku tosta joo, näin. Siinä on. Tarvitteko vielä puut? Paljon tarvitaan? Joo, vähän tarvii puuta. No huhhuh. Mitä työ meillä on sitten tähän kuin hirveä linna? Puulinna ja tuommoiset tuikkaan tuleensa. Joo, vähän hillitön siistii. Ois vähän hullua. Tuolla jotain örkeä. Ei tarvii mennä riehun niitenkaan. Lähti karkuun. Vähän rupesi jännittää varmaan niitä, en tiedä. Vähän mennään tuikka vähän turpa. Meillä on hirveet armorit. Tulkaa tänne. Tulukee. Lähti karkuun. Mitä ihmettä? Joo, ei haittaa, kuulkaa. Mulla on armorit, kuulkaa se. Tulee vaan tänne näkiti. Saati sit vähän elämää. No. Siitä otetaan puuta. Voitko kaataa koko metsä? Jos metsään haluat lähteä nyt, vai mitä se menikään? Eiku mennä nyt, joo. Sitten on toi teräsbetonin biisi, älä mene metsää. Taisi joskus puhukin siitä niin ja... Tää oliko tuon pikkupälli. Lähti karkuun. Ei uskoa tulla tänne. Oo oh, joo. Tuu vaan kimppu. Ihme ääni pitää. Joo joo. Puita hirveä. Oh näin vaikka vihasi. Vihasi mörköjä. Jos ei vaikka lapiolla käytettäis puuta. Se voisi olla ihan jees. Nää kissat lähtee ihan täysin karkuun. Se ei lähde karkuun. Mitä se vastaa? Joo joo. Tein sulle reijän siihen, mene sen piiloon. Hei. Ne jää sit siihen. Se oli semmonen puu. Se ei halunnut lähteä pois. Siinä oli muuten wulfi. Siinäkin on wulfi. Hei, oliko mulla tuota. Tuommoista niin kuin obsidiania ollenkaan. Hei, miksi sä tähän pois? Se on rikki. Ui, itse täällä on kuin linna. Linna kuin luola. Mennä katsoa mitä täältä löytyy. Onko mun ammu torche? Hui helvetti, melkein kuoltiin. Käydään vähän alakerrassa. Oliko se örkki? En tiedä. Käydään kattele. Tui tui. Ei oo ketään. Joo joo. Ei täällä on mitta. Oho, nyt vähän jumitti. Miksi? En tiedä. Oh shit, mä ehkä tiedän nyt yhden jutun. Tuot kun mennään alas, niin kuolla. Tiedän ehkä toisenkin jutun. Vähän nyt jänskettä. Sekoliko fräpsi, en tiedä. Mikä siellä on?
En tiedä. Se on läävä. Niin, sillain. En hyppää tonne. Hue helvetti, menen tänne näin. Kyllä. Täällä on meidän turtleskaveri. Suojelee meitä pahalta. Mitähän nää tää tekee oikeesti? Siellä on Lapisi Lappisi Lusili. Ja semmoista. Se on se uusi nimi. Keksi us äsken. Kiitos. Nami nami. Mitähän tää tehdään? Ei mitään. Joo. Mennään takaisin päin. Siinä olisi kultaa, en tarvi. Hui. Älä tuhise siihen. Hirvee tuhisia. Pistet tuonnekin kolonko tuhiseen, niin katso mitä sille, siihen sanotaan. Täällä oli umpikuja. Jee. Yeah. Mennäänkö tänne? Joo, mitäs täällä on? Pimeet ainakin. Oh my god. Jumittaa niin perskeleesti. Hypätäkö tonne? Pussa on vähän siisti. Ai niin, oli tullut joku päivitys tähän jogboksiin. En usko tuon päivittää. Menee koko juttu rikki. Oh no, rotta tulee päin, mitä mä teen? Tapa kaikki. Hehehe, hui heitto. Sinne vaan. Mikäs saatana siellä oli? Joo, mitä heittää oikeesti? Jumittaa helvetisti. Mikä toi on? Joo. Niin mä oon miettinyt noita rottia, että miksi hemmetis niitä sisältä tulee kuoliin? Mikä juttu tää nyt oikeesti on? Ai, siellä on tämmönen kaveri. Joo. Olitko se siinä? Kiitti. Joo. Ei edes jännittänyt. Ihan jees. Onko mulla rautaa, mutta ne ei oo. Ois mun tää puketi. Mä olin vähän tommonen tulinen kaveri se. Vähän tuli halaille, niin oltiin ihan liekäs. Ihan jees. Päästäänkö me täältä ikinä pois? En tiiä. Tsiikatko tää? Pistän tonne torgeni, niin lähtee sourasi pois. Aika pro. Saleetisti pro. Mennään tästä näin. No voi ääs, siellä on hirveästi kamaa. Tip tip tap, tip tipi tipi tap. No, siinä ei ole enempää noin. Vähän siisti. Päästäänkö tästä näin? Joo, päästään. Mihin me päästään tästä? Hui hitto, siinä onko Erkki. Erkki, mikä tommonen hirveä laavapitti? Brad Pitt. Joo. Kivasti lataile. Mitä saatana sanotas? Tää on meitsin kuolema. Tossa on sitä obsidiania. Voitais ehkä ottaa pikkasen sitä ja tehdä tommonen... Ota muuten tosta on rautakin. Noin 4 riittää. Tarvitaan vain 3. Niin, sit voitais tehdä semmonen niin kuin tuollainen... Mikä tää on? Enchanty table. Paljonko siihen tarvitti kun 4? Joo. 4 siihen tarvittiin. Jos tää tulee täältä ikinä. Tulihan se meni sinne saman tien perseeseen. Mihin meni? Hyi hitsi. En tiiä. Mikä tää oli? Vihreitä timanttia. Ah, siellä tapellaan. Ja jees. Joo, oli muuten. Tuli tosta, kun äsken puhuin siitä jogboxin päivityksestä, niin... Tekniikkiinkin on pari uutta päivitystä tullut, joo. Siinä joku... Varmaan joku 15 uutta päivitystä tullut.
Eli aika vanha versio on Almagin läppäpädädä teknikissä. Mut hitto, kun en uskalla päivittää. Menee koko maailma ihan paskaksi. Siihen vissiin tuli tota... Mitähän kaikkea siihen tuli uutta, en muista edes. Kaikkea turhaa. Oisko tullu... EE3 vissiin, en oo ihan varma. Mut jos on, niin sitten ei oo enää taikajuttuja. Siinä on muuta kultaa. Jee, se loppui siihen. Mikä siellä oli? Siellä on home. Homehyökkäys. Miten me nyt päästään ylös? Huomio pärisä. Joo joo. Joo, mennään tästä. Silleen ettei mennä tänne laavaan. Sulla saa vähän niihkätä. Käydään katton tää luola vielä. What? Joo joo. Kasvatetaan tohon puu. Kyllä. Tuo on nyt vähän erikoinen. Miten tää voi dörttiä kasvaa jossain maan alla? Sieltä tulee katsotaan mörk. Rölli tulee vasta. Kasvattelee tää jotain semmosia jänniä kasveja. Hehehe. No pistä sen toinenkin puu. No. Onko mulla... Ei oo bonee. Ei oo bonee. Ei mennä tohon, se voi sattua, kun sinne menee uimaan. Mennään tästä tälle vierestä. Siinä on muuten rotta tuo. Lähti karkuun saman tien. Nyt jos tulisi kimppu, niin tuikkasin turpaa. Aika hullu. Mikä hullu? En tiedä. Koska siisti. Joo. Jeet, se tulee. Vähän hullu. Ei kun, vähän siisti. Vähän urpo. Sinne meni uimaan. Otettiin kahvi vähän. Juhlittiin sitä. Otan noin sienet tosta. Ei ne varmaan mitään sieniä ollut, mut hei. Mennään tähän. Tonne ylös pitäis päästä. Joo, mennäänkö tosta? Ei mennä. Mennään tästä. Tästä näin. Tota, mistähän suottamassa mä tulin silloin? En tiiä. Onneksi mulla on köpeli. Nyt muuten kuollaan. Ees kuolla. Hämmäsin vaan. Täältä me jo tultiin. Jes. Mennään tuonne ylös. Nyt jos tulee mörkökimppuun, niin minä huudan. En tiedä mitä huudan, mutta huudan jotain. Joo. Mistähän mie tulin? Tuolta noin. Oh yeah. Oh no. Täällä on pimeetä. Mut vähän jänskettä. Mene. Ja sillain. Jes. Oh no, puut vietejä, että pisti turpaista. Ton vois tulkaa tulee ton jääpalja. Pali. Joo, just se. Saikaan nois muuta limaa? Jostain, eikö ne niitä... Ui, saatana. Terve. Ne oli niitä medusoja. Niistä saa limaa. Limakökkäreitä. Otan ne nahat sinne. Nyt en mä nyt halua, kun mulla on niitä siide. Hyvä juttu. Mennään nukkuun. Nukkumaan kukkumaan. Siellä se on istumassa. Hei, terve!
Siinä se taas nuoleskelee naamaa. Alright. Joo, hei. jätetään tää episode taas tähän ja jatketaan ensi kerran lisää. Katsotaan, mitä siellä on aikaa. Meillä on jotain hullua juttuja täällä. Ei oo mitään. Varmaan vielä puuta lisää, niin yhille tonne noin ja ihmetellään sitten elämää. Alright, me jatketaan siellä päin ja tälleen näin. Alright, nähdään siellä päin ja mitä hittoa? Nähtiin jo. Okei, okay. No moro.